Terve taas. Taas on pikkasen rakenneltu pöykäyttiä. Ei ole hirveästi tullut nyt otettua videota eikä kuvattua, mutta sen verran viileitä on ollut, että sormet on ollut jäässä koko ajan, kun tehnyt huohotussysteemi. Putkia kun laittelin, tuossa oli 22 astetta pakkasta. En tiedä, vähän paleelti välillä. Mutta nyt on huohotusputket laitettu tässä. Tuossa on öljytäyttökorkki ja tämähän on niin hauska moottori, että tässä ei ole tuossa venttiilikopan päällä minkäänlaista täyttöreikää, niin se on täältä. Siinä on nyt sitten vähän niin kuin tuommoinen huohotussäiliö ja siitä öljytäyttö. Ja läppärungot on paikallaan, johtosarjat on paikallaan, suuttimet kaikki. Suuttimet mittasin niiden tuoton tuossa. Ja no ne olikin ihan mukavan kokoiset, ne oli 318 kuutioa. Työntin nuo suuttimet ja kaikki suuttimet oli niinku 2% sisällä niinku toisiinsa, että et kelpaa mulle ihan täysiä. Että mä mittasin ne kuitenkin ihan sellainen, vaan että virrotin suoraan tuosta akusta sellainen niinku käsipelissä, että ei ollut mikään sen tarkempi mittaus, että kaasuvaijeri on tehty. Ostin tuommoisen Venhill, lukee tuossa Venhilli semmoisen yleismallisarjan, mikä oli niinku semmoinen yleismallisarja. Tuli aika nätti juttu, tuli tuohon pien kiinnike tuohon noin ja se kävi tuonne läppärungolle sieltä suoraan. Ja tuohon jätin vielä ton peukeutin alkuperäisen. Siinähän on semmonen hauska jousisysteemi tässä, kun vaijeri ei oo tuota valoa nyt oikein. Siinä on semmonen hauska jousisysteemi tuossa vakiona alkuperäisenä tässä eli kun kaasua jos painaa, niin ei pääse polkeen vaijeria poikki tuolta sitten. Se antaa vähän periksi tosta. Jätin sen siihen toimintaan ja ei ne mitään, siinä on valkkari suora sitkä puola laitettuna. Sytytystulpat puuttuu. Ne pitää ruuvata siihen. Nesteet on sisällä. Öljyäkin on vähän, ei ole kaikki öljyt vielä. Pitää kaataa öljyä sinne sitten vielä. Ja en mä tiedä, jossain vaiheessa voisi ruveta koittaa käyntiin, lähteekö se käyntiin. Että kirjoittakaa kommenttia tuohon alle, että mitä luulette, miten se lähtee käyntiin? Siinä on mekaskruutin ruisku. Itse tehty johtosarja. Vakio trikkeröinti. Alkuperäinen trikkeröinti vauhtipyörällä. Alkuperäinen anturi. Mitä Lilli? Okei. Pitää tulla. Mitä luulet Lilli, miten iskä auto lähteekö se käyntiin? Mitä? Ai hyvin lähtee käynti. No niin, me häkkiä sisälle, kun oot noin vähissä vaatteissa. Iskä, tuleeko? Joo. Niin, siinä vakio trikkeri vauhtipyörällä vakio trikkeri anturi, VR anturi, 60-2 trikkeri, volkkari suora sytkä. Imuilman lämpöanturi, jäähdytysnesteen anturi tuolla. Mekaskruitin ruisku, se on vielä irti tossa, mutta ei se nyt pitäisi vaikuttaa käynnistyvyyteen. Pikkasen sähkötöitä tuossa tehty, laitettu piuhoja kiinni. Vielä jokunen piuha on irti, mutta ne ei ole enää kriittisiä, kun on niin emmetin kylmä, sormet on jäässä koko aika. Sähköjohtoja näprätessä, että kirjoittakaa kommenttia, mitä luulette, miten se lähtee käyntiin. Kartat on ihan entisen, sinne oli se 16-venttiilinen moottori, niin ne on ne bensa- ja sytkäkarttaa sen jäljiltä. Tuolla sohvalla sisällä lämpösessä on naputellut
vaputellut tietokoneelle asetukset kohilleen noille Puolalle ja Trickenerin suuttimet. Kaikki ne on naputeltu kohdalle, mä syötän ne vaan tuohon boksille ja sit mä käännän avaimesta. Saa nähdä miten käy. Suotavaa olisi, että se tärähtäisi hyvin herkästi käyntiin ja sit se pitäisi saada semmonen 2000 kierrosta pyörimään. Siellä on uusi nokka-akseli, osa paininkupeista on uusia. Se pitäisi saada semmonen 2000 kierrosta käymään parikymmentä minuuttia sillä lailla, että saa semmoisen sisäajon niille ja no, katsotaan. Tässä on niin paljon muuttuvia tekijöitä. Jännä nähdä. Ei mitään. Palataan seuraavassa videossa. Kiitos.